mies, joka menetti varjonsa. Nainen, jonka hän kohtasi uudelleen ja uudelleen. Menestysteoksen maailman ensi ilta Tampereen Työväenteatterissa. Moi, mä oon tosiaan Emma Hautala, kristitty näyttelijä täältä Tampereelta. Tuossa näitte pienen pätkän mun edellisestä työstäni Tampereen Työväenteatterissa. Mun puheen aihe on tänään rajaton Jumala. Mä haluaisin kysyä sulta ja multa itseltäni, että kuka sun elämää rajoittaa? Vielä joku kymmenisen vuotta sitten ei ollut yhtään selvää, että musta tulisi näyttelijä. Mun tarina alkaa Pietarsaaresta, Pohjanmaalta, pikkukaupungista, missä mä kasvoin hengellisessä kodissa ja tulin itse uskoon 9-vuotiaana. Ja se seurakunta, missä mä kävin mun perheen kanssa, oli tosi ihana ja tosi turvallinen yhteisö, mutta siellä oli myös tosi tiukkoja rajoja. Esimerkiksi tanssiminen ja jotkut tietynlaiset musiikkityylit saatettiin ja nähtiinkin syntinä ja semmoisena sopimattomana puuhana uskovaiselle. Ja jotenkin niin kuin taiteellinen ilmaisu ja hengellinen elämä oli tosi ristiriidassa keskenään. Ja mä ajattelin silloin, että no taiteilijaa musta nyt ei ainakaan voi tulla, että se on selvää, että jos mä aion olla uskossa Jeesukseen, niin sen voi sitten unohtaa. Mut mulle on kuitenkin aina ollut tosi niin kuin luontaista ilmaista itseäni taiteen keinoilla. Mä oon aina kirjoittanut runoja ja näytelmiä tosi paljon ja pakottanut kaikki mun ystävät näyttelemään niissä. Ja musiikki on aina ollut mulle myös tosi tärkeetä. Ja mä oon esiintynyt aina, kun mä nyt vaan oon voinut, myös seurakunnassa. Mutta siltikään mä en koskaan uskaltanut haaveilla, että musta nyt oikeasti voisi tulla niin kuin ammatikseni esiintyvä ihminen. Silloin varhaisnuoruudessa suhde Jumalaan, tai siis mun oma suhde Jumalaan muotoutui semmoiseksi tosi rajalliseksi. Mä jotenkin ajattelin, että vain tietynlainen ihminen voi olla uskossa Jumalaan, tai Jumalalle kelpaa vain tietynlaiset ihmiset. Ja kun mä olin Jumalan edessä, niin mä en ihan kehdannut olla sellaisena kuin mä oikeasti olin. Ja mä yritin niin kuin rajoittaa itse itseäni sullomalla itseäni johonkin muottiin, jota mä kuvittelin, että Jumala niin kuin pitää tälleen uskovaiselle. Tuohon kun menet, niin olet hyvä ja oikeanlainen. Ja mä olin myös vähän liian kiltti, ja sen takia monesti ihmisten mielipiteet saattoi ohjailla mua paljon enemmän kuin vaikka Jumala. Sitten tuli kuitenkin kuuluisa itsenäistymisen aika. Mä muutin Kaustiselle musiikkilukioon. Ja yllättäen mulle alkoikin siellä valkenemaan, että ainut ammatti, jossa mä itse asiassa näen itseni, onkin esiintyjän ammatti. Se tuntui, että ainut asia, mitä mä osaan niin hyvin, on se. Ja kun mä sen oivalsin, niin mulle tuli ihan hirveä jännitys siitä, että miten tämä nyt näin voi olla, että puolet mun suvusta on mua vastaan, ja eihän tämä nyt tällä lailla voi mennä. Että rupesi ihan hirveästi niin kuin jännittämään. Samaan aikaan mun elämässä tapahtui tosi paljon erilaisia muutoksia, ja mä koin olevan jotenkin tosi niin kuin synkässä ja pimeässä kohdassa mun elämää. Mutta itse asiassa just siellä Jumala alkoikin puhumaan mulle ja haastaa mua itsenäistymään. Jotenkin haastaa mua ottamaan askelia sille polulle, jota just Jumala oli mulle suunnitellut. Ja mä aloin opetella semmoista rajojen vetämistä mun omaan elämään. Mä aloin opetella ajattelemaan itse. Ja mä huomasin, että mun ajatuksista jotenkin erottui niitä muiden ihmisten ääniä ja toisaalta niitä mun omia haaveita. Ja mä huomasin, että kun mä en enää ollutkaan niin riippuvainen muista ihmisistä, niin mä muutuinkin jotenkin tosi riippuvaiseksi mun Jumalasta. Ja mä aloin rukoilla, että Jumala johdattaisi mun elämää niiden suurten päätösten keskellä. Ja sit mä uskalsin päättää, että musta tulee näyttelijä. No kuka meitä siis rajoittaa? Usein mun mielestä mä rajoitan itse itseäni tosi paljon, esimerkiksi vähättelemällä itseäni. Toisaalta me ihmiset määritellään tosi helposti toisiamme. On tosi helppo vaan sanoa, että no toi on nyt toi kiltti uskis, tai että no toi on toi, joka on aina myöhässä. Tai että no kaikki taiteilijat on aina kännissä. Mut ne hokemat, mitä esimerkiksi musta itsestä on joskus sanottu, niin ne on alkanut määrittää mua tosi paljon. Ja jotenkin ne on alkanut rajoittamaan mun omaa toimintaani. Ja mä tajusin, että jos mä koko elämäni kuuntelen vaan muiden ihmisten mielipiteitä pelkästään mun elämässä, niin itse asiassa Jumalan suunnitelma mun kohdalle saattaa mennäkin ohi. Ja itse asiassa Raamatussa Jeesuskin rukoilee Jumalan
niin kuin Jumalan tahdon tapahtumista hänen kohdallaan. Ja mun mielestä meidän kannattaa ottaa siitä mallia. Tässä kohdassa mun tarinaa tänään mä koen olevani sillan rakentajana kahden erilaisen maailman välillä. Mä veikkaan, että tätä paikkaa, missä mä just nyt oon, niin ei kyllä kukaan ihminen, edes minä itse, olisi koskaan aikaisemmin ehkä voinut osata arvata. Ja mä väitän, että Jumalalla on myös sun kohdalle jotain sellaisia suunnitelmia, mitä sä et oikeasti osaa edes kuvitellakaan. Ne on jotain paljon mielenkiintoisempaa ja paljon monimuotoisempaa. Ja viimeiseksi ajatukseksi mä haluaisin jättää sun mieleen tämän. Kun me ollaan tosi tiiviissä yhteydessä meidän Jumalaan, niin me opitaan rajoittamisen sijaan luottamaan Jumalan ainutlaatuisiin ja rajoittamattomiin mahdollisuuksiin meidän elämälle. Ja silloin, niin kuin Jesajan kirjassa Raamatussa sanotaan, niin me opitaan, tai me saadaan Jumalalta voima, ja me voidaan lentää ja nousta siivillemme niin kuin kotkat. Siunausta teille kaikille.